toiminnasta ja onkohan siellä mahdollisuus julkaista jäsenellä? Totta kai. No niin. Jäseneksi pääsee. Esimerkiksi Facebookiin, kun laittaa Pinnat Petros, niin sieltä löytyy yhdistyksen Facebook-sivut ja siellä on myös linkki sitten hakemuksen täyttämiseen. Ja kyllä vaikka suurin osa on naisia, niin kylläpä siellä jäsenissä muutama viestin löytyy. Yhdistys on ihan Suomen koko valtakunnan laajuinen, että on niin pohjoisimmat taitaa olla Pinnapis Petrolseissa, niin tuolta olisikohan Sodankylässä. Ja että ihan ympäri, että meillä on niin alueellista toimintaa sitten myöskin, että ollaan vähän jaoteltu sitten, että niin